Joo. Mä en saa praakas trakki, että mä oon 15 minuutin välistä. Okei. Okay. Ja vaan ymmärtämään paremmin lukijoiden henkilöä.
henkilökohtainen ohjelma. Seuraava ratsakko tulossa maailmanterveyteen. Siellä on kurssiainen ja kuulee. Mutta jatkossa tämä ei tehdä, vaan niin kuin mä oon ollut tasan aloitettu ratamestariossa. Mä oon ensin ratamestariotteissa. Mä en ollut nimeni sille, koska ei muuttaa ratoja aina. Mutta mä tein yhdessä vaan niin, että mä olin kuule. Mä olin Oulun pokaalissa ollut. Ilmoittaudun vapaaehtoisesti ratamestarin apulaisena. Tomi Kalevalle. Ja tiedätkö, se on semmoinen homma, se yksi kisa mulle niin opettavana, kun mä sen jälkeen mä sanoin, että jotta mä kai seuraavaksi näyttää. Mutta mä arvostan, että olette nyt mun arvoasteisesti tosi korkeen, koska se työmäärä, ihan fyysisen työmäärän teko, plus sitten, että se tuli tämmöinen tilanne, että piti niitä esteitä haistaa, paikastaa S, paikastaa Y, Z, ja sen tämän pohjan. Niitä ratoja on tullut uudestaan, sitten niitä välejä.